Tervetuloa tähän armolahja-seminaariin ja aletaan katsomaan tästä nyt sitten tätä esitystä. Tosiaan mä viime kerralla mulla oli tässä kielillä puhumisesta seminaari. Siitä nyt on tässä, onkohan tästä pari viikkoa vai mitä, mutta silloin sitten sen jälkeen tuli esiin sellainen kysymys, että voisiko tässä nyt niin kuin käydä näitä muitakin armolahjoja läpi. Ja nyt tässä seminaarissa sitten niin katsotaan kaikki muutkin armolahjat läpi. Ja sitten me, jotka täällä ollaan paikan päällä, niin meillä on sitten mahdollisuus myöskin kysymyksiä keskusteluun. Halleluja, ja kaikillahan meillä nyt on mikit kiinni siellä toivottavasti, jotka ollaan paikalla, että ei tule tähän sieltä ääniä. Eli ensinnäkin katsotaan tässä lyhyesti aluksi, niin samaa mitä oli siinä kielellä puhumisenkin armolahjan käyttöä seminaarissa, eli armolahjojen antamisesta. Se on tärkeää, koska niistäkin on niin montaa mielipidettä, ja katsotaan mitä Raamattu sanoo. Ensinnäkin tässä on niinku tärkeää se, että miten kunkin uskovan osa ylipäänsä määräytyy. Ja roomalaiskirje 12.3-8 sanoo, että sillä sen armon kautta, Paavali kirjoittaa, sillä sen armon kautta, mikä minulle on annettu, minä sanon teille jokaiselle, ettei tule ajatella itsestänsä enempää kuin ajatella sopii, vaan ajatella kohtuullisesti sen uskon määrän mukaan, minkä Jumala on kullekin suonut. Sillä niin kuin meillä yhdessä ruumiissa on monta jäsentä, mutta kaikilla jäsenillä ei ole sama tehtävä, niin me, vaikka meitä on monta, olemme yksi ruumis Kristuksessa, mutta itse kukin olemme toistemme jäseniä ja meillä on erilaisia armolahjoja sen armon mukaan, mikä meille on annettu. Jos jollakin on profetoimisen lahja, käyttäköön sitä sen mukaan, kuinka hänellä uskoa on. Jos virka, pitäköön virastaa vaarin. Jos joku opettaa, olkoon uskollinen opettamisessaan. Jos kehoittaa, niin kehoittamisessaan. Joka antaa, antakoon vakaasta sydämestä. Joka on johtaja, johtakoon toimellisesti. Joka laupeutta harjoittaa, tehköön sen iloiten. Eli tässä nyt on niin kuin lueteltu myös näitä virkoja ja tämmöisiä armoituksia, muitakin kuin näitä Pyhän Hengen antamia armolahjoja, jotka on lueteltu tässä mitä me käsitellään nyt tässä seminaarissa, on nämä 1 Korintolaiskirja 12, 8-11, 9 armolahjaa. Mutta tämä koskee kaikkea, että Jumala on antanut jokaiselle meille osaamme täällä. Ja sen mukaan sitten meillä on sitä kaikkea, mitä esimerkiksi näitä armolahjoja, joita Pyhä Henki antaa. Ja myös sitten meidän jokaisen kutsu ja tehtävät on annettu kunkin kykyjen mukaan. Ja niin kuin Jeesus siinä leiviskävertauksessaan sanoi, että hän antoi kullekin kunkin kyvyn mukaan. Mutta sitten tässä on kuitenkin mielenkiintoista tämä, että 1 Korinttilaiskirja 3.5 sanoi, että olemme, Paavali kirjoittaa, että olemme palvelijoita, joiden kautta, hän puhuu nyt siinä itsestään, jonka kautta te olette tulleet uskoviksi, palvelijoita sen kykynsä mukaan, minkä Herra on heille kullekin antanut. Eli tässäkin sitten on ne kyvytkin on niin kuin Herran antamia. Ja sitten 2 Timoteus 1.9. Hän, joka on meidät pelastanut ja kutsunut pyhällä kutsumuksella, ei meidän tekojemme mukaan, vaan oman aivoituksensa ja armonsa mukaan, joka meille on annettu Kristuksessa Jeesuksessa ennen ikuisia aikoja. Eli todellakin Jumala on meille jokaiselle antanut osan ja siinä meidän tulee vaeltaa ja olla siitä kiitollisia ja toimia siinä niissä puitteissa, mitä meille on kullekin annettu, niin sitten sen kyvyn mukaan myös rohkeasti, minkä Herra on meille antanut. Ja sitten Paavali sanoo itsestään Kolossalaiskirja 1.24-25, nyt minä iloitsen kärsiessäni teidän tähtenne ja mikä vielä puuttuu Kristuksen ahdistuksista, sen minä täytän lihassani hänen ruumiinsa hyväksi, joka on seurakunta, jonka palvelijaksi minä olen tullut Jumalan armotalouden mukaan, joka minulle on annettu teitä varten. Eli me rakennumme yhdessä eläväksi temppeliksi Jeesuksessa Kristuksessa sen voiman määrän mukaan, mikä kullakin osalla on. Eli me yhdessä rakennumme ja meille annetut lahjat on tarkoitettu muita varten.
Halleluja. Ja ensimmäinen korintolaiskirja 12:29-30 sanoo tästä, että eivät suinkaan kaikki ole apostoleja, eivät kaikki profeettoja, opettajia, eivät hän kaikki tee voimallisia tekoja, eihän kaikilla ole parantamisen armolahjoja, eivät hän kaikki puhu kielillä ja niin edelleen. Eli jokaisella meillä on se oma osamme, josta me saadaan olla kiitollisia, että Jumala on sen meille, meidän elämää varten antanut, että se juuri sopii meille. Että meidän ei tarvitse niin kuin yrittää itse mitään, vaan ottaa vastaan häneltä, pysyä sanassa, täyttyä hengellä, pyhällä hengellä, ja olla siinä levossa, joka meillä on tässä arkissa, joka on pelastus Jeesuksessa Kristuksessa, niin kuin vedenpaisumuksen jälkeen, ennen vedenpaisumusta Jumalalla oli armo siinä Noan arkissa, ja sana Noa tarkoittaa lepoa ja lohdutusta. Samoin meilläkin nyt ennen Jumalan tuomioiden tuloa täällä maan päällä, meillä on armo siinä pelastuksen arkissa, joka Jeesus Kristus on. Meidän elämämme on kätkettynä Kristuksessa Jumalassa. Ja me saamme olla niin kuin täysin levossa ja onnellisia ja autuaita. Jumala sanoo autuaaksi sanassa meitä, jolloin pelastus Herrassa Jeesuksessa. Ja meillä on hänen vanhuskautensa ja meillä on hänen rauhansa ja sitä seuraava ilo. Jumalan valtakunta on vanhuskautta, rauhaa ja iloa pyhässä hengessä juuri sen takia, että me ollaan siinä, mitä Herra on meille antanut. Meidän ei tarvitse niin kuin tässä pyristellä niin kuin, ja yrittää jotain enempää tai olla tyytymättömiä, vaan olla tyytyväisiä ja iloisia siitä, että meidän ei tarvinnut itse päättää itsellemme osaa, vaan Jumala on sen viisaudessa ja armossa ja rakkaudessa meille jokaiselle antanut tahtonsa mukaan. Halleluja. Aamen. Ja tässäkin nyt tässä seminaarissa niin ollaan Herra Jeesuksen nimessä koolla ja julistetaan hänen nimensä meidän kaikkien ylle ja kiitetään Herra Jeesus siitä, että sä oot meidän kanssamme tässä seurakunnan päänä ja pyydämme sinua, olet Herra Jeesus meidän opettaja ja kiitämme, että sä Pyhä Henki tässä avaat meille näitä asioita armolahjoista ja myöskin meidän jokaisen omalla kohdalla. Kiitos Isä siitä osasta, minkä sä oot meille jokaiselle antanut. Ja me rukoilemme Herra, että se kaikki voisi toteutua ja täyttyä. Ja että me voitaisiin saada kaikki se itse kukin meistä, mitä sinä olet meille tarkoittanut. Ja nyt kun me ollaan tässä armolahjaseminaarissa, niin me rukoillaan, että Pyhä Henki, sinä, joka annat nämä armolahjat, että sä tämänkin seminaarin kautta antaisit armolahjoja niille, jotka tässä ovat mukana, jotka kuulevat ja katsovat tätä videota myöhemmin. Ja myöskin niin kuin herättäisit meitä tässä tunnistamaan niitä lahjoja, joita sä oot meille jo antanut. Ja että me uskaltauduttaisiin käyttämään niitä ja että me voitaisiin virittää ne palaviksi ja että me voitaisiin rakentua yhdessä sinun eläväksi temppeliksesi, Herra Jeesus, tässä maassa niin, että se tulisi todella täyteen miehuuden mittaan asti ja sä voisit kirkkauttasi laskea meihin jokaiseen ja yhdessä seurakuntaasi. Kiitos, Herra Jeesus, että sä oot tässä läsnä henkesi kautta ja kiitos, Pyhä Henki, että sä annat tässä armolahjoja myöskin meille ja herätät niitä meissä esiin, joita olet jo antanut. Ja autat meitä rohkaistumaan käyttämään niitä. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. No sitten armolahjoista ja seurakuntaviroista. Ensimmäinen korintolaiskirje näiden erosta ja näiden antajasta. Ensimmäinen korintolaiskirje 12:4-6. Armolahjat ovat moninaiset, mutta henki on sama. Ja seurakuntavirat ovat moninaiset, mutta Herra on sama. Eli armolahjat ovat moninaiset, mutta henki on sama. Pyhä Henki antaa armolahjat. Seurakuntavirat ovat moninaiset, siis apostoli, profeetta, evankelista, paimen ja opettaja. Ja niin kuin Efesolaiskirja 4:10-11 sanoo, Herra Jeesus on antanut ne. Seurakuntavirat ovat moninaiset, mutta Herra on sama. Ja sitten tuossa vielä jakeessa 6, ja voimavaikutukset ovat moninaiset, mutta Jumala, joka kaikki kaikissa vaikuttaa, on sama. Halleluja. No sitten mennään näihin armolahjoihin, ja nehän on lueteltu tässä ensimmäinen korintolaiskirja 12:8-11. Niinpä saa hengen kautta toinen viisauden sanat, toinen tiedon sanat saman hengen vaikutuksesta, toinen saa uskon samassa hengessä, toinen taas terveeksi tekemisen lahjat siinä yhdessä hengessä, toinen lahjan tehdä voimallisia tekoja, toinen profetoimisen lahjan, toinen lahjan arvostella henkiä, toinen eri kielillä puhumisen lahjan, toinen taas lahjan selittää kielillä. Halleluja. Ja nyt sitten näitä aletaan tässä katsomaan yksitellen. Ja aloitetaan tuosta
ihan siinä. Ai, tässä on ensin armolahjoista vielä yleensä katsotaan sitä arvolahjojen saamisesta. No, se on tuossa ensimmäinen korintolaiskirja 12, 11 sanottu, että pyhä henki jakaa siis niin kuin tahtoo. Ja sen mukaan, kuin Kristuksen todistus vahvistetaan kussakin, sanotaan vielä täällä. Minä kiitän Jumalaani aina teidän tähtenne siitä Jumalan armosta, joka on annettu teille Kristuksessa Jeesuksessa, että kaikessa olette rikastuneet hänessä, kaikessa puheessa ja kaikessa tiedossa, sen mukaan kuin todistus Kristuksesta on teissä vahvistettu, niin ettei teiltä mitään puutu missään armolahjassa. Kun tämä on sanottu, että ettei teiltä mitään puutu missään armolahjassa. Tässä ei sanota, että ettei teiltä puutu mitään armolahjaa, vaan ettei teiltä mitään puutu missään armolahjassa. Eli siinä, mitä Jumala on kullekin tarkoittanut ja antanut. Tai tarkoittanut ja Pyhä Henki sitten antaa ja jakaa ne sen mukaan, mikä kunkin osa Kristuksessa on, että todistus Kristuksesta vahvistettaisiin kussakin Jumalan tahdon mukaan. Mutta sitten voi anoa mitä vaan armolahjaa. Mehän ei tiedetä vielä, mitä on tarkoitettu. Ja Jumala on elävä Jumala. Ja myös tulee ottaa huomioon se, että Jeesus, kun antoi nämä leiviskät, niin hän antoi sitten, annettiin niin kuin lisää, uskottiin sille, joka todettiin olevan uskollinen, niin annettiin lisää leivisköitä. Että tokihan Herra seuraa meidän vaellusta ja hänellä on valta antaa meille, lisätä meille ja antaa niin kuin semmoista, mitä ei ehkä alun perin ollut suunniteltu, vaan kun me ollaan vaelluksessamme ja tottelevaisuudessamme se siinä osoitettu uskollisuutta, niin saatetaan meille antaa lisää. Kun Raamattu sanoo, että ketä tottelemaan te antaudutte, sen palvelijaksi te tulette. Halleluja. Joka tapauksessa tässä sanotaan, että pyrkikää osallisiksi parhaimmista armolahjoista ja pyrkikää saamaan hengellisiä lahjoja, mutta varsinkin profetoimisen lahjaa, sanotaan tuossa. Sitten roomalaiskirja 11.29, ei, sillä Jumala ei armolahjojansa ja kutsumistansa kadu. Ja tämä on hyvä ottaa huomioon siinä, että siis kun Jumala on antanut armolahjoja ja kutsun meille, esimerkiksi vaikka viran, niin hän ei niitä ota pois. Ja meidän on hyvä niin kuin huomata se, että mikä ero on niin kuin palvella Herraa, toimia näissä lahjoissa ja kutsussa ja viroissa, ja sitten taas olla niin kuin, etsiä häntä itseään ja pitää niin kuin olla viisaina neitsyinä siinä, että me ei vaan pelkästään olla niin kuin Martta, että me vaan asioidaan näillä leivisköillä, palvellaan, mutta unohdetaan Herra itse, niiden antaja. Ja eikä pidettäkään huolta siitä Marian osasta, että me oltaisiin Herran jalkojen juuressa ja oltaisiin siellä rukouskammiossa, sanassa ja rukouksessa ja yhteydessä Herran, koska se tunnesana, mitä hän sanoi näille tyhmille neitsyille, että minä en tunne teitä, niin morsian ei ole pelkästään työtä tekemässä Herralle, vaan hän on rakastaa Herraa ja hän haluaa kohdata Herraa ja olla hänen läsnäolossaan, ja siitä tulee se tuntea sana, että me voisimme myös tuntea hänet niin, että hän myös tuntee meidät. Että me ei pelkästään niin kuin lähdetä palvelemaan, koska saattaa olla niin, että meitä hämää se, että Jumala toimii meidän kautta näiden armolahjojen ja virkojen ja kutsuissa. Ja se voi hämätä meitä luulemaan, että meillä onkin kaikki hyvin. Mutta Jumala ei ota pois näitä lahjoja ja kutsua, vaan meidän tulee oma-aloitteisesti ymmärtää niin kuin pitää huoli myös meidän suhteestamme itse antajaan, Herra Jeesukseen Kristukseen Jumalaan. No sitten ensimmäinen korintolaiskirje 12.7 sanoo, että mutta kullekin annetaan hengen ilmoitus yhteiseksi hyödyksi. Ja tämä on tärkeä myös tämän, niin kuin ymmärtää tämä niin kuin yhteinen hyöty. Et se on rakentuminen yhdessä just Kristuksen temppeliksi. Ja tässä kun Pietari kirjoittaa siitä, että kun me tullaan yhteen, niin meidän tulisi palvella toisiamme saamillamme armolahjoilla, niin se on valitettavasti, siihen ei ole paljonkaan mahdollisuutta seurakunnan kokouksissa ollut satoihin vuosiin, koska siellä on vain pastori puhunut ja muut istunut
penkeissä hiljaa, vähän niin kuin kärjistetysti sanottu, mutta tämä on se yleinen tapa, mikä uskovien kokoontumisissa on, sen sijaan, että noudatettaisiin sitä, mitä Paavali sanoi, että kun tulette yhteen, niin jokaisella on mitä jakaa, mitä Pyhä Henki on antanut siihen nimenomaan se kokoukseen, kellä sana, kellä ilmestys, kellä laulu. Ja kun me tulemme yhteen, meidän pitäisi voida jakaa sitä, mitä me ollaan saatu, että me voidaan yhdessä rakentua. Ja myös, niin kuin Pietari sanoi, niin pitäisi voida palvella toisiamme saamillamme armolahjoilla, koska siinä sellaisessa me niin kuin löydetään ne omat armolahjamme. Ja siinä me vahvistutaan, me harjoitutaan niiden käyttämisessä. Ja nythän on niin, ja kun sanotaan, että virittäkää palaviksi armolahjanne, mitä olette saaneet, niin sillä on merkitystä, että me keskenämme niin kuin seurakunnan kokoontumisessa voidaan harjoittaa niitä ja palvella toisiamme ja rakentua yhdessä, että me voitaisiin käyttää niitä myöskin sitten vähän erikoisemmissa tilanteissa, jotka ei olekaan seurakunnan ja uskovien kokoontumisia. Että tässä tämä, että jokainen pyhä valmistetaan täysin valmiiksi palveluksen työhön, niin näiden virkojen toimista, niin siinä pitäisi näiden virkojen ja erityisesti paimenen viran niin kuin huomioida se, että pitää kokoontumiset järjestää niin, että koko seurakunta voi rakentua, jokainen uskova voi rakentua. Ja näitä armolahjoja saa siis esimerkiksi profetoimisen ja kätten päälle panemisen kautta. Pyhä Henki voi antaa niitä ihan miten vaan, niin kuin ilman että me edes tajutaan, milloin me ollaan semmoinen lahja saatu. Ja sen takia meidän pitäisi niin kuin uskaltaa antautua niin kuin itsessämme tutkimaan ja niin kuin totta kai anomaan ja etsimään ja erottaa Pyhän Hengen vaikutus meissä. Milloin Pyhä Henki vaikuttaa meitä niin kuin sanomaan jotain tai niin kuin näitä lahjoja käyttämään. Ne saattaa tulla ihan semmoisessakin tilanteessa esiin, että me vaan yksisesti niin kuin totellaan Pyhän Hengen vaikutusta meissä. Ja siinähän on tärkeä tämä ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä, mikähän kappale ja jae se on, mutta siellä sanotaan, että ette ole kenenkään opetuksen tarpeessa, vaan se voitelu, joka on teissä, jonka te olette saanut, opettaa teitä kaikessa. Ja tämä tarkoittaa ei sananopetusta, vaan sitä, miten toimia missäkin tilanteessa. Että meillä on jokaisella voitelu Pyhältä Hengeltä. Kun me ollaan uudesti synnytty ylhäältä Pyhästä Hengestä, niin Pyhä Henki on yhtynyt meidän henkeen, joka yhtyy Herraan, on yksi henki hänen kanssaan. Ja Pyhä Henki on meidän hengessä, josta käsin hän vaikuttaa myös meidän sielu- ja ruumiin alueella. Ja meidän tulee niin kuin opetella oppia niin kuin itse tunnistamaan Pyhän Hengen vaikutus itsessämme, eikä etsiä aina ulkopuolista vaikutusta, että miten meidän tulee missäkin tilanteessa toimia, vaan luottaa siihen, että se voitelu, joka meillä on Pyhässä Hengessä, niin tämä voitelu opettaa meitä ja vaikuttaa meissä tahtomisen ja tekemisen. Ja nyt me ollaan ihan liikaa, niin kuin Kristuksen seurakunta, ollut toisten varassa, näiden palveluvirkojen varassa. Meidän tulee joka ikisen pyhän, joka ikisen uskovan, siis kukaan ei ole maallikko. Semmoista sanaa kuin maallikko ei ole Raamatussa missään. Siellä sanotaan jokaista uskovaa pyhäksi ja sanotaan, että jokaisella uskovalla on leiviskät ja palvelutehtävät ja annettu armolahjoja. Ja näiden viroissa olevien, jotka sitten muita kutsuu maallikoiksi, tämä on väärin. Ei, näiden viroissa olevien, jotka on siis apostolin, profeetan, evankelistan, paimenen tai opettajan virassa, heille nimenomaan Herra Jeesus on antanut käskyn valmistaa jokainen pyhä, jokainen uskova täysin valmiiksi palveluksen työhön, kunnes me kaikki tulemme siihen täyteen mittaan. Eli tässä nimenomaan on tarkoitus, että jokainen uskova niin kun alkaa luottaa siihen, mitä Herra on hänelle antanut, ja toimia sen mukaan, mitä Pyhä Henki vaikuttaa sisäisesti teissä. Ja lukea itse sanaa ja ottaa vastaan sieltä, mitä Pyhä Henki avaa omaksi rakennuksekseen, löytääkseen itse kutsunsa ja kaiken sen, mitä Herra on antanut, ja alkaakseen todella niin kun toimimaan siinä. Halleluja. Ja todella Paavali kirjoittaa Timoteukselle, että älä laiminlyö saamasi armolahjaa ja viritä armolahjasi palavaksi. Ja tämä koskee meitä jokaista. Ja tuossa tuo Pietarin kirjeen, ensimmäinen kirje 4.10, sanotaan juuri se, että meidän tulee armolahjoilla palvella toinen toisiamme sekä omaksi että toistemme rakennukseksi. Halleluja. Ja sitten
No sitten lähdetään katsomaan näitä jokaista. Eli viisauden sanat ja tiedon sanat on siinä mainittu ensimmäiseksi. Ja ensimmäinen korintolaiskirja 12.8. Viisauden sanat. Mitä on viisauden sanojen armolahja ja miten se ilmenee? Viisauden sanat on Jumalan viisautta tiettyyn käytännön tilanteeseen tai ongelmaan. Ne tulee hyvin sillä tavalla niin kuin usein tavallisessa keskustelussa, joko lyhyenä tai pidempänä osana. Nämä viisauden sanat voi olla jopa aika pitkä osa jotain keskustelua. Pyhä Henki antaa viisauden sanoja, viisautta tiettyyn edessä olevaan haasteeseen tai ongelmaan tai tilanteeseen ihan keskustelussa, joko kahdenkeskisessä tai useampaa henkilöä käsittävässä keskustelussa. Ja Raamattuhan Pyhän Hengen voitelu ja vaikutus nostaa esiin ilmoituksen luonteisena nämä viisauden sanat. Ja hetkinen. Jesaja 11.2 sanoi, että Pyhä Henki on viisauden ja neuvon henki. Ja kaikki viisauden ja tiedon aarteet ovat Kristuksessa. Ja Raamattu erottaa ihmisviisauden ja Jumalan viisauden. Useassa kohtaa puhutaan siitä, että toimimmeko me ihmisviisauden nojalla vai Jumalan viisauden. Ja monta kertaa ihmisviisaus saattaa olla just kompastuskivi sen Jumalan viisauden näkemiselle. Ja jolla on tämä viisauden sanojen armolahja, ja joka on kokenut jollakin toisella tätä lahjaa jossain keskustelussa tai tilanteessa, niin on huomannut, että nämä viisauden sanat, jotka tulee Pyhältä Hengeltä, niissä on tämä voitelu ja vaikutus, että ne niin kuin nousee esiin siinä keskustelussa aivan kuin semmoisena ilmoituksen luonteisena. Ja että ne ihan niin kuin avaa monta kertaa toiselta kantilta koko sen asian, mitä käsitellään, kun siihen tulee se Jumalan viisaus. Ja mä oon huomannut, että nämä viisauden sanat, tätä ei ole sanottu missään Raamatussa, mutta mä oon huomannut, että ne liittyy jotenkin erityisesti paimenuuteen ja apostolisuuteen, tämmöiseen niin kuin isällisyyteen tai tämmöiseen niin kuin tämän tyyppiseen palveluun. Ja usein nämä tulee sielunhoitokeskustelussa tai ja voi siis kenellä tahansa olla todella, niin kuin Raamattu sanoo, nämä viisauden sanat. Ja sitten tiedon sanat, jotka mainitaan tuossa samassa jakeessa. No siinä on, se on pikkusen eroa näistä viisauden sanoista. Se on usein niin kuin lyhyempi. Se saattaa olla yksi sana vaan tai kaksi sanaa. Se on Jumalta tulevaa tietoa ja neuvoa avuksi käsillä olevaan asiaan. Ja mä itse olen kokenut tätä armolahjaa esimerkiksi palveltaessa vapautustilanteessa tai sitten jotain päätöstä tai valintaa tehtäessä. Niin kuin sielunhoitotilanteessa muussakin ylipäänsä, mutta erityisesti vapautustilanteessa mä oon huomannut sen, että saattaa tulla ihan semmoinen joku sana, mille ei ole niin kuin mitään merkitystä itselle. Se voi olla joku aivan mikä tahansa niin kuin sana, joka sitten puhuu tälle vapautettavalle ihmiselle, joka hänelle avaa niin kuin sitä hänen niitä kahleita ja sitä vihollisen toimintaa ja ehkä jotain tilannetta, missä vihollinen on päässyt hänessä vaikuttamaan. Ja se voi olla aivan olennainen, täysin semmoinen, mikä ei tule niin kuin ollenkaan mieleen. Se on niin kuin ihan täysin yliluonnollinen toi tiedon sanat, että ne ei liity välttämättä mitenkään siihen niin kuin meneillään olevaan keskusteluun, vaan se voi olla täysin niin kuin Jumalalta tuleva tieto ja neuvo avuksi, jota ihminen ei voisi ollenkaan ajatella. Ja se on luonteeltaan totuutta esiin tuova ja siten vihollisen töitä paljastava. Pyhä Henki on myös tiedon ja neuvon henki, niin kuin on viisauden henki. On myös tässä samassa Jesaja 11.2 sanotaan, että on myös tiedon henki ja neuvon henki. Ja tiedon sanat tuo esiin Jumalan voimaa ja auktoriteettia tilanteeseen. Se on silleen voimannuttava, että niin kuin viisauden sanat tuo semmoista ahaa-elämystä ja sellaista ymmärrystä niin kuin johonkin tilanteeseen, niin tiedon sanat taas tuo ihan sellaista Jumalan voimaa ja auktoriteettia, että ne on semmoista hyvin voimaannuttavaa, se on erityyppistä. Voisi kuvailla näin, että se on vaikutukseltaan terävämpi kuin viisauden sanat, mutta ne on molemmat niin kuin samaa
niin kuin lajia tai sukua niin kuin näissä armolahjoissa, että, mutta kun se eri tavalla toimivat ja sen takia ne on niin kuin eriteltykin näissä armolahjoissa. No sitten seuraavana uskonlahja ja terveeksi tekemisen lahjat. Katsotaan tässä. Uskonlahja ensinnäkin toi ensimmäinen korintolaiskirja 12.9. Ja joo, tämä pitää siis erottaa. Tämä on siis, nyt puhutaan, kun puhutaan tästä uskonlahjasta tässä yhteydessä, niin se on nimenomaan, silloin puhutaan Pyhän Hengen antamasta armolahjasta. Ja silloin se pitää niin kuin erottaa siitä uskosta, joka on annettu meille lahjaksi uudesti syntymisessä ja joka on uskoa Jeesukseen pelastajana, parantajana, vapahtajana, Jumalan poikana. Ja tässä nyt on tämä apostolien teot 3, 12 ja 16 puhuu Pietarista. Sen nähdessään Pietari rupesi puhumaan kansalle ja sanoi, Israelin miehet, mitä te tätä ihmettelette tai mitä te meitä noin katselette, ikään kuin me omalla voimallamme tai hurskaudellamme olisimme saaneet hänet kävelemään. Ja sitten jae 16. Ja uskon kautta hänen nimensä on hänen nimensä vahvistanut tämän miehen, jonka te näette ja tunnette. Ja usko, jonka Jeesus vaikuttaa, on meille antanut hänen jäsentensä terveyden kaikkien teidän nähtenne. Eli tämä parantuminen, mikä tässä on tapahtunut uskon kautta Jeesuksen nimeen. Ja usko, jonka Jeesus vaikuttaa. Tässä ei ole ollut kysymys Pyhän Hengen armolahjasta, vaan jokainen uskova voi, kun uskoo Jeesukseen parantajana tai vapahtajana, niin voi parantaa sairaita, voi ajaa ulos riivaajia ja julistaa evankeliumia. Eli tässä meillä on olemassa usko, joka on annettu meille lahjaksi uudesti syntymisessä ja joka myös niin kuin roomalaiskirje 10.17 sanoo näin, että usko tulee siis kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Eli tässä Pyhän Hengen antama armolahja, uskonlahja on eri asia kuin tämä usko, joka meille annetaan uudesti syntymisessä ja joka tulee Jumalan sanan kuulemisesta, siis kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Eli meillä jokaisella on mahdollisuus meidän usko vahvistua Kristuksen Jumalan sanan kautta. Se on se usko, joka meille on kerta kaikkiaan annettu. Mutta sitten tämä pyhän uskon lahja tässä, se on eri asia, Pyhän Hengen antama armolahja. Ja se on yliluonnollista uskoa, joka ilmenee tietyssä käsillä olevassa tilanteessa. Siis aivan semmoisena yliluonnollisena, joka on kokenut tämän uskon lahjan toiminnan, niin tietää sen, että se tulee aivan niin kuin yrittämättä, puristamatta. Siinä ei edes välttämättä niin kuin sillä hetkellä muista jotain tiettyä Jumalan sanaa, joka sitä vahvistaa siinä uskoa, vaan se tulee aivan semmoisena lahjana, yliluonnollisena siihen tilanteeseen, käsillä olevassa tilanteessa tai vaikutuksena jossain pidemmän aikavälin asiassa myöskin. Se voi olla yliluonnollista uskoa johonkin tiettyyn asiaan, joka pidemmän ajan kuluessa siinä nimenomaisessa asiassa, jota Jumala haluaa tämän uskon lahjan kautta tehdä, voi vaikuttaa. Ja tämä ilmenee uskon vaikuttamana varmana tietämisenä ja päättäväisyytenä. Se on semmoinen, missä ei ole ollenkaan epäilyä. Se on niin varma tietäminen ja päättäminen. Ja samalla niin kuin päättäväisyys seuraa sitä sitten siinä toiminnassa, sen uskon lahjan toiminta vaikuttaa semmoisen tietämiseen ja päättäväisyyden, että siinä ei ole mitään sijaa epäilylle. Ja se vaikuttaa ihmeitä ja muutosta ihmisissä tai asioissa. Ja uskon lahja, tämä Pyhän Hengen antama armolahja sisältää myös Jumalan vaikuttamaa kiivautta hänen tahtonsa tapahtumiseksi. Ja se liittyy erityisesti tämä lahja profetalliseen kiivailuun niin kuin Jumalan kunniaksi, mutta ei ole mihinkään virkaan, palveluvirkaan tai tiettyyn armotukseen yleisesti ottaen niin kuin ei edellytä, vaan kenellä vaan voi olla Pyhän Hengen, tai tämä uskon lahja, jonka jos Pyhä Henki on sen hänelle antanut. Mutta se on tällaista, niin kuin usein sen nousee niin kuin siitä Jumalan semmoista kiivailusta, että nousee se uskon lahja niin kuin toimimaan siinä tilanteessa Jumalan kunniaksi ja Jumalan tahdon tapahtumiseksi. No sitten terveeksi tekemisen lahjat jakeessa 9.
Ja huomioidaan tämä, että siinä puhutaan monikossa tässä terveeksi tekemisen lahjat. Ja todellakin nämä lahjat voi olla siis tiettyä tai tiettyjä sairauksia koskeva ja ilmenee toistuvasti. Eli taas se siitä parantamisesta, joka me voidaan uskon kautta Jumalan sanaan, me voidaan parantaa sairaita, koska me uskotaan Jeesukseen parantajana. Mutta tämä Pyhän Hengen antamat terveeksi tekemisen lahjat, sen tietää siitä, että tämä lahja niin kuin ilmenee toistuvasti, että joku ihminen kantaa tätä lahjaa. Että hän toistuvasti saa kokea sitä, kuinka Jumala hänen kauttaan parantaa. Tähän tekin olette ehkä kuullut semmoisen vähän niin kuin vitsin, että kun joku ihminen oli niin, joku Herran palvelija oli tunnettu siitä, että nimenomaan hän paransi näköä, silmiä, niin sanottiin, että jos tykkäät kovasti sun silmälaseista, niin älä mene sinne, että pääset, joudut eroon niistä silmälaseista. Että voi olla tämmöinen, että tosiaan tiettyjä sairauksia koskevat nämä lahjat. Ja nimenomaan tämä, että on armolahja, eri asia kuin usko Jumalan sanaan Jeesuksesta parantajana. No, terveeksi tekemisen lahjat on usein erityisesti evankelistan armoitukseen liittyvä tai ylipäänsä Jumalan niin kuin, pelastussanomaa, evankeliumia, kun kerrotaan ihmisille Jeesuksesta pelastajana, niin siinä tulee usein tämä, että Pyhä Henki haluaa, Jumala haluaa sen niin kuin vahvistaa meidän julistamaan sanan sitä seuraavin merkein. Ja usein on evankelistan työssä tätä tapahtuu, että paranee sairaita. Samoin sitten, kun katsotaan näitä muita voimalliset teot ja profetoimisen lahja seuraavaksi, niin myös voimallisissa teoissa, jakeessa 10 voimallisten tekojen lahja, niin tässä muuten on sama asia, että evankelistoilla usein voi olla myös tämä lahja sen takia, että vapauttamispalvelussa tämä tulee esille erityisesti. Pyhä Henki on myös voiman henki tässä Jesaja 11.2, jossa sanotaan, että ja hänen päällänsä lepää Herran henki, viisauden ja ymmärryksen henki, neuvon ja voiman henki, tiedon ja Herran pelon henki. Ja voimallisten tekojen lahja ilmentää Jumalan kaikki voivaa voimaa, erilaisia suuria ihmeitä tämän kautta voi tapahtua. Esimerkiksi pahoista hengistä vapauttaminen, se voi, jos on voimallisten tekojen lahja, niin se voi näkyä toistuvasti siinä, että tämmöinen pahoista hengistä vapauttaminen tapahtuu tavallaan niin kuin ilman sitä, mikä on jokaisella uskovalla, että me voidaan, kun me uskotaan Jeesukseen vapahtajana ja hänen voimaansa, niin me voidaan niin kuin vapauttaa ihmisiä pahoista hengistä. Mutta tämä voimallisten tekojen lahja, mikä ymmärrys mulla on tästä, on sellainen, että siinä ei tarvitse niin kuin pitkiä sessioita tähän vapauttamiseen, vaan se tulee niin kuin kerralla tämä voimallinen teko siinä, että ihminen vapautuu pahoista hengistä. Myös luontoon liittyvät ihmeet. Ja tämä on tilannekohtainen Jumalan auktoriteetin todistaminen. Tässä niin kuin todistetaan voimallisen teon kautta Jumalan auktoriteettia ja voittoa vihollisesta. Ja erityisesti evankelista ja profeetan armoitukseen liittyvä. Evankelistan tässä evankeliumin julistamisessa, Jumalasta todistamisessa ja sitten profeetan armoitukseen liittyvänä taas tietyn niin kuin Jumalan lähettämän sanoman osoituksena, että se on ollut Jumalalta tai tämmöisessä niin kuin parannuksen tekoon kutsussa ja muissa tällaisissa, jossa profeetta niin kuin kiivailee Jumalan tahdon tapahtumista esimerkiksi jossain kansassa tai pienemmässä tai vielä laajemmassakin kontekstissa. Sitten profetoimisen lahja, jakeessa 10 myös. No, profetoimista voidaan yleisesti ottaen sanoa, että puhua hengessä Jumalan ilmoitusta tilanteeseen tai laajemminkin kuin vain yhteen tilanteeseen. Eli siis puhua hengessä Jumalan ilmoitusta. Tämä vaatii uskon uskallusta alkaa puhumaan Pyhän Hengen vaikutuksesta. Ja tästä taas tulee tämä, että meidän tulisi niin kuin viroissa olevien vahvistaa jokaista uskovaa ymmärtämään, että heissä on Pyhä Henki.
Ja että pyhä henki vaikuttaa heissä tahtomiseen ja tekemiseen. Tätä ei kukaan voi sanoa toiselle. Tätä juuri tarkoittaa se ensimmäisen Johanneksen kirjeen raamatun paikka, missä sanotaan, että ette ole kenellekään opetuksen tarpeessa, vaan se voitelu, joka teillä on pyhältä hengeltä, opettaa teitä kaikessa. Eli jos me ajatellaan Kristuksen elävää ruumista, niin eihän niin kuin toinen käsi sano toiselle, ei niin kuin mulla tämä käsi sano tälle kädelle, että pidä sitä kynää, vaan se ohje tulee päältä. Elävässä ruumiissa kaikki tapahtuu päästä tulevan ohjeistuksen mukaan. Ja Jeesus Kristus on seurakunnan pää, ja pyhä henki on hänen henkensä, joka on meissä kaikissa. Meillä on pyhän hengen yhteys pyhässä hengessä. Niin silloin meidän jokaisen ruumi, tämän Kristuksen elävän ruumiin jäsenen tulee niin kuin etsiä ja oppia ja harjoittautua toimimaan pään vaikutuksesta, pyhän hengen vaikutuksesta. Ja esimerkiksi nyt tässä profetoimisen lahjassa nimenomaan tarvitaan sitä, että opitaan erottamaan pyhän hengen vaikutus itsessä. Eihän kukaan niin kuin toiselle voi sanoa, että profetoi tästä ja sitten sanoo ne sanat, mitkä sun pitää profetoida. Tämä koskee kaikkia armolahjoja. Tämä koskee koko uskovan elämistä ja palvelua ja kaikkea. Vaikka meillä onkin niin kuin Jumalan järjestys seurakunnassa, mutta se lähtee siitä, että Jeesus on pää, eikä ole ketään toista välimiestä kuin Jeesus uskovan ja Jumalan välissä. Ja me olemme kaikki pään alaisuudessa ja pyhän hengen vaikutuksessa meidän tulee oppia enemmän ja enemmän toimimaan. Ja siinä me myös löydetään se todellinen yhteys, se Jumalan järjestys, kun meille ei kukaan toinen sano, että tee sitä ja tee tätä. Vaan se, mikä on tässä Jumalan järjestyksessä näiden virkojen merkitys, on nimenomaan jokaista uskovaa auttaa löytämään se oma yhteytensä päähän. Ja toimimaan pään mukaan, koska jos jokainen toimii pään vaikutuksesta, niin silloinhan meillä nimenomaan ihan täydellinen harmonia, täydellinen yhteys, täydellinen yhteistoiminta Kristuksen seurakuntana. Ihmisjärjestys, kaikenlainen ihmisjärjestys on vain tiellä. Se on vaan lopulta esteenä siihen, että todella Jeesus Kristus voisi päänä johtaa ja ohjata, ja jokainen uskova voisi todella löytää sen oman paikkansa. Ja alkaa toimimaan pyhän hengen vaikutuksen mukaan. Nämä virat on annettu juuri sitä varten, että me opetamme siihen. Ja tässä Efesolaiskirje 4, siellä jakeessa 15 sanotaan nimenomaan näille viroille, kaikille apostoleille, profeetoille, evankelistille, paimenille ja opettajille, että meidän tulee kaikin tavoin niin kuin auttaa jokaista uskovaa kaikessa kasvamaan häneen, joka on pää. Ei itseemme eikä seurakuntaan, vaan hänen, joka on pää. Siitä syntyy se seurakunta. Siitä syntyy se Jumalan järjestys. Halleluja. Ja tässä profetoimisen lahjassa, kun siis sitten alkaa, tai se, miten se tapahtuu, no sitä on vaikea kuvata, mutta siis pyhän hengen vaikutus itsessä voi alkaa tulla mieleen muutama sana tai tunne jostain asia sisällöstä, mistä Herra haluaa puhua. Mutta silloin pitää alkaa uskaltaa niitä sanoja puhumaan, niitä tulee sitten lisää sitä mukaan, sitä ei anneta kerralla. Se on kaikki tämä uskossa toimiminen, se ei ole näkemistä. Ihan kuin Abrahamille sanottiin, että jätä isiäsi maa ja kaikki sieltä kotisi ja lähde seuraamaan minua. Ja Abraham lähti tietämättä, mihin tuli. Meidänkin tulee uskaltaa lähteä puhumaan profetoimisen lahja, jolla on sitä, mitä pyhänkin vaikuttaa, tietämättä, mitä sieltä tulee. Halleluja. Ja kun Jumala sanoi Abrahamille, kun hän Abrahamia kutsui lähtemään siihen luvattuun maahan, niitä lupauksia ottamaan osakseen, omikseen, hän sanoi, nosta katseesi. Meidän tulee nostaa katseemme itsestämme ja näistä olosuhteistamme ja tästä näkyvästä, tästä, joka on katoavaa. Nostaa katseemme ja Herra sanoi, että kaiken, minkä näet, minä olen sinulle antava. Kävele tätä maata pitkin ja poikin. Meidänkin tulee nostaa katseemme ja nähdä lupaukset Kristuksessa. Kristus on meidän perintömaamme. Nähdä kaikki lupaukset Jeesuksessa Kristuksessa, mitä Jumala on meille antanut. Ja alkaa ottamaan omaksemme, kävelemään pitkin poikin, lukea Jumalan sanaa, toimia pyhän hengen vaikutuksesta. Ottaa omaksemme se maa, minkä Jumala on meille antanut Kristuksessa Jeesuksessa. Eli uskaltautua pyhän hengen vaikutuksesta toimimaan. Profetoimaan. Aluksi tulee muutama sana mieleen, pitää jatkaa uskossa. Ja tämä vahvistuu harjoituksesta ihan samaan kuin muutkin armolahjat. Eli kyllä tässä on todella tehty hallaa niin kuin uskovien valmistamiselle valmiiksi palveluksen työhön siinä, että ei ole minkäänlaista harjoitusta sallita, ei seurakunnassa. Tämä on
tämä on niin vakava asia, ja monet, jotka olette minua kuunnellut, tiedätte sen, kuinka mä suorastaan kärsin tästä, että usko laiminlyödään. Mä jaan siinä niin kuin Kristuksen sydäntä siinä, että hänen seurakuntaansa laiminlyödään, kun ei sallita jakaa, mitä Pyhä Henki antaa kokouksissa, palvella toisiaan armolahjoilla ja vahvistua näissä armolahjoissa. Se on laiminlyömistä. Se on nämä palveluviroissa olevat Herran kutsumat näihin laiminlyövät oman kutsunsa, jos he laiminlyövät Kristuksen seurakuntaa, jos he eivät niin kuin ota vakavissaan sitä, miksi heidät on lähetetty. Ei näistä viroissa olevia ihmisiä ole lähetetty niin kuin kilpailemaan, kuka heistä on suurin tai ylempäänsä olemaan suuri, vaan joka haluaa suuri olla, olkoon kaikkien palvelija. Ja meidät on lähetetty viroissa olevat nostamaan Kristuksen seurakuntaa, jokaista uskovaa, ei itseemme. Paavali sanoi, että kuolema tekee minusta työtään minussa, että elämä voisi tehdä työtään teissä. Eli meidät on kutsuttu kuolemaan itsellemme, että me voitaisiin todella olla Kristuksen palvelijoita. Tässä on kyllä ihan niin kuin iso parannuksen teon paikka koko tämän päivän seurakunnalle. Halleluja, Herra, auttakoon meitä siinä. No, profetoimisen lahja on tietysti erityisesti profetalliseen armoitukseen liittyvä, mutta se on kuitenkin eri asia kuin profetan virka. Se toki sisältyy profetan virkaan, mutta profetoimisen lahja, jos joku profetoi, se ei vielä välttämättä sitä merkitse, että tämä henkilö olisi profeetta. Profeetan viitta on, profeetan virka ja profeetan viitta, kenellä on, hänen koko elämänsä on sitä profeetan työtä. Hänen koko elämänsä on Jumalan kutsun täyttämistä. Se ei ole vain profetoimista silloin tällöin, vaan se on kokonaisvaltaisempaa. Se on niin kuin ihan toinen asia. Katsotaan sitten eteenpäin näitä lahjoja. Ja seuraavana on henkien erottaminen ja kielten lahjat, eli kiellä puhumisen ja kielten selittämisen. Mä nyt olen ottanut ne tähän kuitenkin. On, tulikin kaikki kerralla. Ei, kun tämä on nyt edellinen. Miten siinä kävi noin? Henkien erottaminen ja kielten lahjat. No niin, katsotaan tätä. Eli ensinnäkin tuossa jakeessa 10 on mainittu tämmöinen kuin lahja arvostella henkiä, henget. Toi arvostella sana, toi kuulostaa niin kuin se olisi vähän väärä käännös, mutta se tarkoittaa siis arvostella, erottaa pahat henget, erottaa pahojen henkien vaikutus muusta, esimerkiksi ihmissydämen vaikutuksesta ja tietenkin Pyhän Hengen vaikutuksesta. Ja tässä on niin kuin tarkkaa tämä, tai nimenomaan tämä lahja, henki erottamisen armolahja, tämä niin kuin auttaa siihen, että todella voi niin kuin erottaa, että mikä on niin kuin vihollisen vaikutusta, eikä jonkun ihmisen tai vaan nimenomaan vihollisen hengen vaikutusta ihan. Ja tässä on mahdollista myös, että erottaa, mistä hengestä on kysymys. Ja yleensä, no, se ei välttämättä tarkoita sitä, mutta usein niin on, että myös erottaa, mistä hengestä on kysymys siinä. Se tietysti liittyy siihen myös, mitä muuta on tullut esiin jo tässä tilanteessa, missä tämä paljastuu, että siinä on paha henki vaikuttamassa, niin voi vaikuttaa, että sitten pystyy myös erottamaan nimenomaan sen hengen. Tämä on tärkeä lahja missä tahansa palvelutyössä, mutta erityisesti vapauttamispalvelussa. Niin kuin tästä lahjasta vielä, niin kyllä tämä tässä lopun ajassa varsinkin, niin ihan jokaisen tulisi niin kuin rukoilla tätä henkien erottamisen armolahjaa, koska Raamattu sanoo, että saatana pukeutuu myös valkeuden enkeliksi, ja kun me tiedetään, että Jeesus varoitti lopun ajassa nimenomaan eksytyksestä ja ettei kukaan teitä petä. Ja kun tiedetään, että maailman kirkko on rakentumassa tämmöinen yhteinen uskonto, johon liittyy kaikki muslimit, hindut, kaikki ja valitettavasti myös niin kuin kristityt, nimikristityt, sekä Jeesus sanoi, että myös valitutkin ovat vaarassa eksyä. Eli tässä lopun ajassa saatana pukeutuu niin valkeuden enkeliksi, että syntyy kokonainen maailmanlaajuinen uskonto. Ja tässä on, sen takia meillä on hyvä niin kuin olla tämä henkien erottamisen armolahja, että me ymmärretään, että mistä on kysymys milloinkin. Ja tämä liittyy usein
sekä apostoliseen että profeetalliseen armoitukseen. Raamattuhan sanoo Efesolaiskirje 2:20, että seurakunta perustuu apostolien ja profeettojen, tai on rakennettu apostolien ja profeettojen perustukselle kulmakivenä itse Jeesus Kristus. Apostolinen ja profeetallinen armoitus on ihan tämmöistä perustavaa laatua olevaa niin kuin Jumalan tuntemista, ilmestystä Jumalasta, Jumalan sanasta, ilmoitusta, joka liittyy näihin virkoihin. Ja usein heillä on myös tämä lahja, henki erottamisen armolahja. Mutta ei taaskaan ole mitenkään sidottu näihin, vaan kaikki voivat sitä anoa. Ja sitten kielellä puhumisen armolahja, joka on hyväksi avuksi rukouksessa, itsensä rakentamisessa, Jumalan tahdon etsimisessä. Ja tämä myös vaikuttaa Jumalan salaisuuksien avautumiseen ihmishengessä, koska Pyhä Henki on yhtä ihmishengen kanssa, niin kun tässä puhutaan salaisuuksia hengessä, kun rukoillaan kielillä ja itsensä rakentamisessa puhutaan kielillä, niin se myös niin kuin avaa jollakin tavalla näitä Jumalan salaisuuksia siinä ihmishengessä. Tämä on kyllä erittäin hyvä armolahja, tämä kielen puhumisen lahja. Ja tietenkin tulee myös siinä, että voi tulla sanomakielillä. Ja siinä sitten tarvitaan selittämisen lahjaa. Nyt kun siellä on se kielen puhumisen seminaarin video sekä Facebookissa että YouTubessa, niin mä en tähän nyt mene syvemmin. Tässä on paljon asiaa ja sen takia tästä onkin se oma seminaarinsa pidetty. No sitten kielten selittämisen lahja selityskielillä puhumisen kautta tulevaan sanomaan. Selityskielellä puhumisen kautta tulevaan sanomaan. Ja vaatii samantyyppistä uskon uskallusta puhua kuin profetoimisen lahja. Eli siinä on vähän samanlainen se, että pitää vaan alkaa uskaltaa tuoda sitä selitystä, kun joku on puhunut kielillä. Ja se saattaa alkaa tuntumaan, jos se Pyhän Hengen vaikutus, ja usein alkaakin silloin, kun joku puhuu kielillä sanomaa Jumalalta, niin jo se, jolla on kielellä selittämisen lahja, jonka kautta Herra haluaa sen selittämisen antaa, niin alkaa tuntea jo sitä Pyhän Hengen vaikutusta itsessään siinä kielellä puhumisen aikana. Mutta siinäkin pitää alkaa uskaltaa vaan puhumaan vähän samoin uskon kautta kuin profetoimisenkin lahjassa Pyhän Hengen vaikutuksesta. Ja tämä on tietenkin tärkeä lahja sekä erikseen kuin kaikilla, jotka puhuu kielillä, niin ei ole tätä lahjaa. Ja tätä tarvitaan seurakunnassa, että voitaisiin selittää se tullut sanoma. Mutta varsinkin, jolla on kielellä puhumisen armolahja, niin olisi hyvä olla myöskin tämä lahja. No sitten viimeisenä katsotaan rakkautta, joka on ensimmäisen korinttolaiskirjan seuraavassa luvussa, eli luvussa 13. Eli kaikki nämä lahjat, Raamattu sanoo, niin ovat hyödyttömät, jos meillä ei ole rakkautta. Kielellä puhuva olisi vain helisevä vaski tai kilisevä kulkunen. Profetoiva tai kaiken tiedon ja kaikki salaisuudet tietävä tai kaiken uskon omaava ei olisi mitään ilman rakkautta. Vaikka jakelisi kaiken omaisuutensa köyhille ja antaisi ruumiinsa poltettavaksi, ei se mitään hyödyttäisi, jos ei olisi rakkautta. Kuvitelkaa. Vaikka tekisi kaiken tämän, kaikki tiedot ja salaisuudet tietäisi, kielellä puhuisi ja selittäisi, kaikki usko voisi tehdä vaikka mitä ihmeitä, voimallisia tekoja, jakelisi kaiken omaisuutensa köyhille ja antaisi ruumiinsa poltettavaksi, ei se hyödyttäisi yhtään mitään, eikä se olisi yhtään mitään ilman rakkautta. Armolahjat ovat vajavaisia ja katoavat, mutta rakkaus on täydellistä eikä koskaan häviä. Me tunnemme kaiken vielä vajavaisesti, mutta tulee aika, jolloin tunnemme kaiken täydellisesti, niin kuin meidätkin täydellisesti tunnetaan. Usko, toivo ja rakkaus pysyvät. Siis näitä pysyviä ovat usko, toivo ja rakkaus, mutta suurin niistä on rakkaus. Etsikäämme rakkautta ja vaeltakaamme siinä, sillä Jumala on rakkaus. Halleluja. Tässä tämä seminaari armolahjoista ja kiitos Pyhä Henki, että sä meissä vaikutat tämän elämäksi ja sun tahtosi tapahtumiseksi meidän kunkin kohdalla. Ja Herra, me rukoilemme todellakin sun seurakuntasi puolesta, että uskovien kokoontumiset alettaisiin pitää sinun sanasi ohjeen mukaisesti.
että voitaisiin myös harjoittua näissä armolahjoissa, että uskovat voisivat löytää armolahjansa, että voitaisiin palvella toinen toisiamme. Ja mä rukoilen Herra näiden kaikkien, jotka on Suomessa annettu näihin palveluvirkoihin, apostolin, profeetan, evankelistan, paiminen ja opettajan. Herra, anna meille armo todellakin nähdä, miksi sinä olet meidät lähettänyt, niin kuin Paavali sanoo, teitä varten, ei meitä itseämme varten, vaan sinun, Herra Jeesus, elävää ruumistasi varten. Anna, Herra, anteeksi, että sinun ruumistasi, sinun omiasi pyhiä on niin paljon laiminlyöty sinun seurakunnassasi. Herra, anna meille armo tehdä tästä parannus. Auta meitä todellakin palvelemaan toisiamme ja valmistamaan jokainen pyhä täysin valmiiksi palveluksen työhön. Ja kiitos, että sä, Pyhä Henki, vaikutat tämänkin sinun sanasi, Herra, kun on katsottu tässä yhdessä sinun sanasi. Mä rukoilen, jaa, Pyhä Henki, armolahjoja nyt kaikille, jotka tässä on mukana. Tahtosi mukaan ja vaikuta meissä, Herra, niin että me harjoitettaisiin niitä ja virittäisiin ne palaviksi. Ja voitaisiin iloiten kerran, Herra, siellä sinun Kristuksen tuomioistuimen edessä seistä, kun sinä kysyt meiltä sitä, että miten me ollaan asioitu leivisköillämme. Ole ylistetty, Isä, Jeesuksen nimessä ja veren kautta. Aamen. Aamen. Kiitos kaikille mukana olosta ja siunausta.